Ollaan tämmöisellä vuokramökillä enskaporukoiden kanssa, Haukkajoen, joku vuokrakämppä. Meitä on täällä 18 enskakuskia ja jää yöksi noin suurin piirtein 12. Tänne ei tosiaan tule sähköjä. Tosiaan sen 12 täällä pystyy ihan hyvin nukkuun. Tuon kanssa vielä noita lisää nukkumapaikkoja, se joku haluaa vähän omaa rauhaa, niin pääsee tänne mammiin. Täällä on kans vielä pari sänkyä ja lämmityspaikka toi. Tosta en tiedä mikä tuo on, mutta katsotaan. Tästä pääsin näköjään pihalle vaan. Täällä näköjään kaasupullo on. Tää on joku vanha savottakämppä. Vittu, kun mulla on toi satana polvi nyt mennyt vittu paskempaan kuntoon, toi kaveri, joka vähän tietää näistä lääkärihommista, niin katsoi sitä. Se leikkaushaava, se on tulehtunut ja siihen on tullut satanamainen tuommoinen kohoma tuohon polveen. Tämä nyt heti maanantaina kerran näyttää, se on kuulemma tulehtunut toi mun polvi.